Kirjoittaisi vähän siitä, että kuka mä olisin halunnut tehdä semmoista salaista markkinointia. Joo, siis näitä... Ihan riittävästi. Näille töille ehkä yhdistävä tekijä on paitsi, että ne on jo sinne kuvainen yhdistävä tekijä, niin ne on jollakin tavalla kiertänyt sitä materiaalia kautta. Olen totaalisen kotiikäivän kourissa. Mietin kuumeisesti, miten menen sen yli vai luovutanko. Tytö pieni. Vastaan tuli menninkäinen pieni. Siitä tytölle pelko suuri. Njam, njam, sanoi menninkäinen kukkasia. Nuh, nuh, njam, njam. Maistellaanpa näitä punaisia suuria ja sinisiä pieniä. Sen pituiksi.